läksi Taatto tietämähän. Hiiret virvoja viritti. Kuhun kulji tyhmä tyttö. Taatto Kalman kartanoihin. Läksi äiti etsimähän. Hiiret virvoja viritti. Missä mieli tiettyseni? Äiti taivaan taloihin. Saatteli sanan ukolle. Haihtui tieltä tuiretuinen. Läksi luoja löytämähän. Hiiret virvoja viritti. Kussa kuljet, Herran kulta. Sammui kaikki hiiden virvat. Istui impi Maammon Marja hetehellä helvalla. Kysyi julkinen Jumala, miksi poskesi palavat? Vastasi valiokorven, kulki pilvi taivon kantta, päiväpilveä punasi, siitä syttyi poskipääni. Sanoi Taatto taivahainen.